Tiettyjä, mitä tämä video on, joten mennään heti suoraan asiaan. Eli mun lemppari Netflix-sarjat ja leffat. Mä voisin käydä ihan ensimmäisen läpi kaikki sarjat ja sitten mennä leffoihin. Mä voin laittaa tonne alas siihen tietoboksiin timestampit, että milloin alkaa tavallaan se leffa. Osuus. Niitä voitte skippaa siihen, jos ei sarjat kiinnosta. Mä yritän luotella semmosia sarjoja, jotka on ehkä semmosia, mitä te ette ole välttämättä nähnyt. Et ei mitään kaikista huippusuositumpia sarjoja välttämättä, mut on tosi hyviä. Aloitetaan vaikka tosta Altered Carbon muuntohiilestä. Se on semmonen skifi-aiheinen sarja. Et se on ollut 250 vuotta jäädytettynä se vanki ja sit se herää eloon uudessa kehossa. Niin toi on niinku semmonen tulevaisuuden maailma, missä ihmisen sielu voi vaihtaa kehoa. Ja sitten rikkailla on, ne vaihtaa kehoa koko ajan, että on periaatteessa kuolemattomia. Ja sitten köyhät joutuu semmosiin tosi huonoihin kehoihin. Toi päähenkilö toimii tuossa sarjassa vähän niinku etsivänä, että on vähän niinku poliisisarjaa, draamaa, mysteeriä ja sitten vähän skifiä. Mutta se ei ole liian semmonen skifi, ettei tuu semmoista, mitä tässä tapahtuu, nyt yhtäkkiä alienit hyökkää, että se ei ole semmonen. Se on vaan tämmönen tulevaisuuteen sijoittuva sarja. Tuosta sarjasta on vain yksi kausi nyt tällä hetkellä Netflixissä, mutta tässä just lukee, että uusi kausi on tulossa. Joten kannattaa aloittaa ja sitten toivotaan, että se toinen kausi tulee äkkiä. Mun mielestä se oli tosi hyvä. Voidaan siirtyä skifistä fantasiaan ja Lucifer-sarja. Mä tykkään kaikista tällaisista fantasia-skifi-jutusta. Tässä on kyllä paljon muitakin sarjoja kuin fantasia-skifi, jos älkää pelätkö. Tää Lucifer periaatteessa kertoo Luciferista, että se päähenkilö on paholainen. The Devil. Ja se on tullut maan pinnalle ja sit se tekee siellä kaikenlaista ja sit se tapaa semmoisen etsivän Deckerin ja alkaa sit auttaa sitä rikosten selvittämisessä. Ja tääkin on periaatteessa tämmönen vähän niinku rikossarja, mut sit tässä on myös vähän yliluonnollista. Mut jälleen tää ei oo semmonen niinku liikaa. Tässä niinku leikitellään jo niillä, että on niinku jumala ja demonit ja enkelit ja tällaiset. Mut ne on niinku ihmisiä ja sitten se juoni on niinku mun mielestä tosi semmonen inhimillinen. Tosta on Netflixissä 4 kautta tällä hetkellä. Mä en tiedä, ootteko seurannut mua ihan hirveesti, mutta mä oon pari kertaa maininnut mun rakkauden luontodokkareihin. Mä en tiedä teistä, mutta meillä on kotona pyörännyt tosi paljon luontodokkareita. Et aina kun telkkari on yleensä päällä ja sit sieltä yleensä tulee aina joku luontodokkari ja sit se on vaan pyörännyt siinä taustalla. Ja sit sitä on vähän kattonut silleen sivusilmällä tai muuta vaan. Ja se on mun mielestä kiva semmoista tosi niinku, että ei tarvii ressaa tai miettiä mitään, vaan se on semmonen, mihin pystyy vaan katsoa ja rentoutuu. Netflixissä on tämmönen, tää on Netflix-originaali. Tää on sarja, mitä nimi on Our Planet, uskomaton planeettamme. Tää on varmaan siistein luontodokkari, mitä mä oon ikinä nähnyt. Tässä on yksi kausi ja tässä on 8 jaksoa ja jokainen jakso on about tunnin. Ja nää käsittelee aina eri elinympäristöjä. Esim. Täällä on viidakkojaksoja, rannikkomeret jaksoja, aavikot ja savannit. Ja silleen, että se niinku eri ympäristöistä ja sit se kuvaa sen eliöyhteisöä ja populaatioita. Mun mielestä tää on niin hyvin kuvattu, että jos yhtään tykkään videokuvaamisesta, luonnosta tai muuten vaan katsoa niinku hienoja asioita, niin tässä on paljon semmoista, mitä mä en ole ikinä ennen nähnytkään. Että vaikka on katsonut tosi paljon luontodokkareita, niin silti ne on niinku saanut tähän tosi paljon semmoista, mitä ei ennen ole nähnyt. Ja se on mun mielestä tosi siistiä. Ja sit se on myös visuaalisesti tosi miellyttävä. Tää on luultavasti aika monelle teistä tuttu, mut Blacklist. Blacklist on tosi huippu. Mä tykkään, kuten varmaan nyt olette huomannut, mä tykkään tosi paljon rikossarjoista. Ja tässäkin on semmonen twisti, että tässä on niinku rikollinen, joka sit tarjoaa FBIlle sen apua ottaa niitä rosvoja kiinni. Ja silloin tosiaan se Blacklist, jossa sillä on erilaisia rosvoja ja sit se niinku tavallaan antaa niitä aina FBIlle, että ne sais otettua ne kiinni. Tässä sarjassa on nyt 6 kautta Netflixissä. Tää on niinku mun mielestä mielenkiintoinen ja hauska ja tosi fiksu sarja, mutta
siinä tulee väliin sellaisia kohtia, kun on vaan silleen, että voisiko tämä nyt edetä, niin älkää luovuttako niittenkaan. Tämä on oikeasti mun mielestä kattomisen arvoinen. Palataan vähän tällaiseen dokumenttikategoriaan. Tämä My Next Guest Needs No Introduction with David Letterman on mun mielestä tosi hyvä. David Letterman on siis vanha talk show host. Mä en muista, oliko se Tonight Show? Olisiko ollut The Tonight Show? Tai jonkun talk show, niin kuin ison juontaja jo pitkään, ja nyt se on eläköitynyt siitä. Nyt sillä on Netflixissä tällainen vähän niin kuin just talk show -tyyppinen sarja, missä se haastattelee useita hyvin isoja julkkiksia ja semmosia tosi menestyneitä ihmisiä. Se on tosi mielenkiintoinen, että ne on semmosia ihmisiä, joita ei niin kuin harvemmin näkee missään haastatteluissa tai YouTubessa. Eka jakso on Barack Obama, sitten toinen on George Clooney, mikä on oikeasti superhot, vaikka se on oikeasti aika vanha. Sitten siinä on Jay-Z ja sitten tokaa kaudella mun mielestä tosi mielenkiintoinen toi Kanye West. Ja Ellen DeGeneres oli kans tosi hyvä. Ja sitten siinä oli Lewis Hamilton ja Melinda Gates, joka on siis Bill Gatesin vaimo. Sitten jos te haluatte jotain semmoista, mitä katsoo, kun on vähän aikaa, YouTube on jo plärätty läpi, niin Rick and Morty. Tästä voi olla monta eri mieltä. On ihmisiä, jotka ei yhtään tajua sitä. On ihmisiä, jotka rakastaa sitä. En mä kuulun siihen porukkaan, joka rakastaa sitä. Tää on mun lemppari, tämmönen animaatiosarja tällä hetkellä. Mut siitä on nyt 4 kautta. Toi 4. kausi on just tullut tonne, mistä mä oon tosi iloinen. Ja siinä on niinku periaatteessa tiedemies, isoisä on se Rick. Ja sitten on Morty, joka on sen lapsenlapsi. Ja sitten se Rick on vähän juoppo ja se on varmaan universumin fiksuin tyyppi. Ja sitten ne menee seikkailulle yhdessä ja sitten se on tosi hauska mun mielestä. Että se on vähän semmonen, ei se ehkä niinku parodia oo, mut siinä on paljon semmoista mustaa huumoria ja semmoista aika välillä vähän rajua läppää, välillä vähän niinku asiat menee tiekkä whish, aika lujaa ohi, mutta niinku Mun mielestä se on tosi hauska. Toinen animaatio, mikä on Netflixissä, ja tää on Netflix-originaali, on toi Disenchantment. Tää on Simpsoneiden tekijöiltä, jos nyt ihan väärin muista. Tää näyttää tosi paljon Simpsoneilta, tää niinku tavallaan piirrostyyli. Tää kertoo prinsessasta, mikä toi on? Elf. Mikä on elf suomeksi? En tiedä. Ja sitten demonista, mikä on siis Lucifer. Mun mielestä tosi hauska, että se prinsessa on vähän niin kuin se päähenkilö. Ja sitten se tapaa sen elfoon, mikä on semmonen... Mikä se nyt on? Maahinen, menninkäinen. Mä tiedä, tässä on elfo, näette itse. Ja sitten se demoni on vähän niin kuin niiden kaveri. Sitten ne tekee kaikkea yhdessä. Ja tää on just tämmösiä niin kuin about puolen tunnin jaksoja, mitkä on nopea kattoo. Ja mun mielestä on tosi hauska. Hyvä huumori ja varmasti moni tykkää siitä, ja toi sijoittuu siis vähän niin keskiajalle. Vielä yksi komedia, Grace and Frankie. Tää on kans tällainen about puolen tunnin jaksoja. Tästä on 5 kautta Netflixissä, 6. kausi on tulossa 15. tammikuuta, eli ihan justiinsa can't wait. Tää kertoo 2 eläkeläisestä. Tää on vähän spoileri, mutta se tapahtui ekassa jaksossa, niin ehkä se ei haittaa. Ne on se Grace ja Frankie, joiden miehet on kavereita ja ne niinku tulee toimeen keskenään. Frankie on semmonen kunnon hippi ja Grace on semmonen todella hienosti lady. Ja sit niiden miehet rakastuu ja eroaa niistä naisista. Ja se on aika kova shokki 2 vanhemmalle rouvalle, joten sit kun ne miehet on yhdessä ja ne muuttaa yhteen, niin sit ne 2 naista jää vähän tyhjän päälle, että mitäs nyt pitäisi tehdä, kun ei ole oikea kavereitakaan enää, kun on niinku koko elämä niinku pyörinyt lasten ja miehen ympärille. No, sitten he asuvat yhdessä. Ne on niin erilaisia ihmisiä, että se niiden dynamiikka on tosi hauska. Ja se kehittyy ja siinä on paljon hauskoja tapahtumia siinä sarjassa. Että se on mun mielestä se on tosi hyvä. Tosi hyvä sarja. Katsii seuraa. Se niinku oikeasti saa nauramaan. Maininnan arvoinen on vielä toi Netflix-originaali, joka nimi on Diagnoosi. Ja tää sopii teille, ketkä kiinnostuu lääkäriasioista tai ketä kiinnostaa tiede, lääkis, biologia. Ja tää kertoo semmosesta naisesta, joka on kirjoittanut New York Timesin semmoista kolumnia kaikista
semmoisista tapauksista, mitkä on tosi vaikeita ratkaista, niin kuin lääketieteellisiä tapauksia. Ja sitten se päätti, että se alkaa tekee silleen, että se julkaisee jonkun semmoisen palstan aina jostain tapauksesta, mitä ei ole vieläkään pystytty ratkaista, että mikä sitä henkilöä vaivaa, ja sitten pyytää niin kuin niiden lukijoiden apua. Että sitten ihmiset, jotka on vaikka Intiassa ja Suomessa ja Australiassa ja vaikka Afrikassa, niin sitten vastaa siihen, ja sitten kun on niin paljon erilaisia ihmisiä, joilla on erilaiset niin kuin näkökulmat ja miten ne päättelee asioita, niin sitten ne löytääkin vastauksen siihen ongelmaan, että mikä heitä vaivaa ja parantaa tai voi jopa pelastaa jonkun elämän. Niin, se on mun mielestä tosi siisti konsepti ja tosi, tosi hieno sarja. Voitais seuraavaksi mennä niihin leffoihin. Molly's Game. Eli tää kertoo entisestä olympiaurheilijasta, joka rupeaa pyörittää pokeripelejä. Tää pyörittyy sen laittomien pokeripelien pyörittämisen ympärille. Ja mun mielestä on tosi hyvä, että tää kestää 2 tuntia 20 minuuttia, ei ole liian pitkä. Ja tässä on hyvä juoni, tuo on mielenkiintoinen ja ei ole niinku tylsä. Ja sit toinen, mikä liittyy pokeriin, mikä me just katsottiin Patrikin kanssa, oli 21. Joka kertoo sellaisesta porukasta, jossa on hyvin, hyvin, hyvin fiksuja ihmisiä, jotka osaa laskea hyvin ja sitten ne pelaa pokeria. Joten jos te tiedätte, mitä korttien laskeminen on, varmaan voitte päätellä, mitä tää leffa sisältää. Mutta se oli hyvä. Mä tykkäsin. Siinä oli draamaa, jännitystä, tosi paljon kaikkea. Se oli hyvä, se oli fiksu. Sitten tästä seuraavasta leffasta on tehty myös sarja, mutta mä en ole sitä nähnyt. Mä oon nähnyt vaan tämän leffan ja sen nimi on American Sniper. Ja tää kertoo semmosesta USA:n erikoisjoukkojen tarkka-ampujasta. Ja vitsi, mä en muista tarkalleen, miten tää leffa menee. Mä muistan vaan, että oli tosi hyvä. No ensinnäkin se sniper, se päähenkilö on Bradley Cooper. Ja mun mielestä on tosi hyvin kuvattu. Hyvät näyttelijät. Tää on niinku ehkä semmonen leffa, mitä mä en kattois normaalisti. Että mua ei hirveesti kiinnosta mitkään sotaleffat tai räiskimisleffat tai mitkään tällaiset. Ja sit kun tää nimi on American Sniper, niin se ei niinku kuulosta mun tyyppiseltä leffalta. Mutta mä yllätyin, kuinka hyvä toi oli. Että se oli oikeesti semmonen, että se ei ollut semmoista niinku sotilaallista räiskimistä, vaan siinä oli niinku, että se oli vähän niinku, että mihin se perustui, mutta sit se juoni oli paljon enemmän kuin se pelkkä sota. Jos te tykkäätte dokkareista, niin suosittelen tosi lämpimästi toi Gaga 5'2", joka kertoo siis Lady Gagasta. Ja se oli mun mielestä tosi hyvin kuvattu. Se oli, jo mä en tiedä, katsotteko te, kun Travis Scott laittoi sen Netflix-lyhyen dokkarin esille, ja me katsottiin se, ja se oli tosi huono. Siinä ei ole niinku päätä eikä häntää, se ei mitään järkeä, siinä on vaan jotain videoita siitä keikalla. Ja sit se on niinku siinä. Mutta Lady Gaga taas, niin se kertoo tosi paljon sen omista haasteista ja paljon semmoista, mitä mä en ennen ollut edes tiennytkään Lady Gagasta ja sen terveysongelmista ja ehkä sen tiestä vähän myös tohon, että missä se on. Niin mä koin sen tosi mielenkiintoiseksi, ja että jos te vaan tykkäätte Lady Gagasta tai haluatte tietää siitä enemmän tai muuten vaan kiinnostaa noin ison popstaran elämä, niin se ei ole ihan täysi elämänkerta, mutta se kertoo paljon siitä, että mitä se on kokenut tuon sen uran aikana. Me voidaan lopettaa mun lempileffaan ikinä, Interstellar. Tää on jälleen skifi, mutta tää ei oo tässä siihen mitään yliluonnollista. Että tää on vaan niinku, että teknologia on vaan tosi kehittynyt. Ja tää kertoo semmosesta lentäjästä, joka on siis maanviljelijä siinä alussa. Ja maata on vaivannut rutto, onko se punarutto, että se on tappanut vehnän ja on tappamassa maissia ja sille, että ruoka on tosi vähissä. Maapallo on vähän niin kuin kulutettu loppuun. Usein ne tapahtumien jälkeen selviää ilmi, että pitää etsiä niin kuin uusi paikka elää, ja sitten se päähenkilö lähtee niin kuin avaruuteen katsomaan, oli joku, oliko se 7 vai 8 planeettaa, mitkä on hyvin mahdollisia, ja sinne on lähdetty tutkimusryhmät aikaisemmin, niin nyt se on lähetetty sitten katsomaan, että mitä tuloksia ne on saanut. Se on niin kuin tosi fiksu. Tosi fiksu. Et kun mä sain tietää, että miten se päättyy, niin mä olin niin kuin eka kerran, mä oon katsonut sen nyt 2 kertaa, ja mä vieläkin mä sanoin, että se on mun lempileffa ikinä, niin kun sen näki sen lopun, tai että miten se niin kuin, kun siinä on semmosia mysteerejä ja sitten selviää pikkuhiljaa sen matkan varrella, niin mä oon oikeesti niinku
mieli räjähti. Mä olin silleen, what? Että se niinku, se mun mielestä hienosti rakentuu tavallaan loppua kohti se leffa. Ja se on niinku tosi koskettava ja hieno. Ja niinku tosi siisti. Ja se on mun mielestä tosi hyvin tehty, että vaikka se on paljon skifi-juttuu, niin se ei niinku missään vaiheessa näytä semmoselta niinku tyhmältä periaatteessa. Että se on niinku ihan tieteeseen perustunut. Vähän niinku joo. Siinä oli ehkä mun lemppari Netflix-katottavat. Kertokaa, jos teillä on jotain teidän lemppari Netflix-sarjoja tai leffoja. Otan ihan mieluusti niitä tänne vastaan. Edellisen videon voitte katsoa tuolta yläkerrasta. Mun somet löytyy tuolta ylänurkasta. Ja mun kanavan voitte tilaa tosta vierestä. Duks duks. Kiitti ja heppa.